Tervetuloa kestävyyslajien yhteistyön seminaariin. Seuraava esityksen vetää perinnön lahja suomalaiselle kestävyysurheilulle ja maastohiidolle Ville Oksanen vastuussa naisten AMA-joukkueen tekemisistä. Ja nyt tänä vuonna meillä teemana näissä seminaareissa on kilpailuun valmistautuminen. Ja kuten sanottu, nyt seminaarisarjan viides vuosi alkaa nyt ja esitys numero 43. Oksasen Ville ja ole hyvä. Tosiaan Oksasen Ville, moi vaan munkin puolesta ja terveiset täältä Kihulta. Meillä on täällä nyt alkanut maajoukkueen testit tänään. Ja tosiaan niin kuin Ope sanoi, niin naisten maajoukkueen vastuuvalmentajana ja sitten henkilökohtaisena valmennettavina Matin Talo Johanna naisten maajoukkueesta ja sitten Vuorisen Lauri Suhosen Veneri sitten miesten maajoukkueesta. Ja tosiaan pakko sen verran lisäinformaatio, että Raisiossa on itse asiassa syntynyt, mutta koen kuitenkin perniöläiseksi sitten niin, että yksivuotiaasta asti ollut siellä. Piti turvallinen lapsuus saada, mutta tämä en ollut kertonut vielä Lopelle, että se oli mun mummoka. Tämän päivän aihe, kilpailuun valmistautuminen maastohiihdossa. Aika laaja aihe, koitetaan pysyä aikataulussa tänään. Ja tuossa olisi vähän sisältöä, mitä asioita käydään sitten läpi tänään. Eli kilpailuihin valmistautuminen kyseessä, niin käydään ensin läpi, että mitkä ne kilpailuvaatimukset on. Sitten käydään kisat, johon me tähdätään käytännössä maajoukkojen urheilijoilla, meillä on maailmankappia. Arvokisat, sitten harjoituskauden painopisteet kohti niitä pääkisoja. Sitten sen jälkeen mennään vähän tarkemmin siihen valmistautumisviimeistelyvaiheeseen. Ja sitten käydään noita edellisiä kohtia, käydään muutama urheilijaesimerkin kautta läpi. Ja sitten meillä on mielenkiintoiset olympiakisat tulossa ensi talvena, niin käydään vähän Pekingin erityisvaatimuksia sitten läpi. Ekana tosiaan maastohiihdon kilpailuvaatimukset. Maastohiihto on kestävyyslaji, siinä ei varmaan mitään kauhean yllättävää kenellekään. Ja sitä kautta sitten tärkein yksittäinen ominaisuus, maksimaalinen hapeottokyky. Sitten viimeisten vuosikymmenien aikana niin kilpailuvauhdit on aika paljon kasvanut. Tai todella paljon, jos verrataan muihin kestävyyslajeihin. Tulee tietenkin siitä, että kilpailumuodot on muuttunut, välineet on kehittynyt ja näin poispäin. Ja se sitten tuo mukanaan tietenkin sen, että vaaditaan tietenkin sen kestävyyden tai maksimaalisen hapeottokyvyn lisäksi aika paljon muitakin ominaisuuksia. Jos muutaman tosi tärkeä fyysisen ominaisuuden nostaa, niin se hermolihasjärjestelmän toimintakyky, että pystytään oikeasti hiihtämään niitä kovia vauhtia, pystytään tuottamaan teho vauhtia riittävästi ja sitten anaerobinen energiantuotto. Ja totta kai sitten tekniikkataito, erittäin tärkeä, että pystyy tosiaan niitä vauhteja taloudellisesti hiihtämään. Ja tietenkin taito, laskeminen, muut vastaavat, niin siellä on aika paljon ilmaisia sekunteja, ei ilmaisia, mutta helpompia sekuntia kuin ylämäessä pois otettavat. Ja sitten kun miettii sitä monipuolisuutta, että vaatii paljon erilaisia fyysisiä ominaisuuksia, niin tosiaan meidän lajissa kisat on kuitenkin aina erilaisia, kilpailupaikat on erilaisia, mutta sitten sen lisäksi myöskin se keli voi olla, vaikka oltaisiin samassa kisapaikassa, niin keli kuitenkin aina on vähän erilainen ja muuttaa sitä. Tuossa käytin tosiaan noita fyysisiä ominaisuuksia sen kautta vähän sitä, niin sitten totta kai psyykkiset ominaisuudet, itseluottamus, stressisietokyky, kilpailutaktiikkojen luonti, niiden luonnin jälkeen sitten tietenkin toteuttaminen tosi tärkeässä roolissa, samaten kuin aivan selvä meillä lajissa, että sukset näyttelee totta kai iso rooli ja muut varusteet, ravitsemus, näin poispäin. Mutta tosiaan noin, mitkä on tuossa alalaidassa, eli psyykkiset ominaisuudet, sukset, muut varusteet, ravitsemus ja vastaavat asiat, niin ne on todella tärkeitä, mutta en tule nyt tässä esityksessä käymään tai niihin hirveästi keskittymään, että tarvitsisi muutaman tunnin lisää sitten, että kerkeisi niitä käymään vähän enemmän, niin keskitytään tosiaan noihin fyysisiin harjoittelutekijöihin tai valmistautumistekijöihin tänään. No sitten tosiaan ne kisat, johon me tähdätään. Meillä on maailmankappi, arvokisat. Tällä kaudella 31 maailmankapin kilpailua.
sen lisäksi, että meillä on olympialaisissa sitten 6 matkaa maksimissaan tarjolla. Maailmancupissa kisat keskittyy, painottuu aika paljon sprinttiin ja sitten 10-15 kilsan kisoihin, eli nopeana kertauksena sprintti noin 3 minuuttia 2,5, melkein 3.30 taisi olla viime vuonna naisten pisi. Ja se tulee tosiaan 1-4 kertaa hiirettäväksi päivän aikana ja sitten 10 ja 15 kilsaa naisilla 10, miehillä 15, niin naisilla semmoinen 2.5.30, miehillä 3.5.40 about kilpailun kesto. Niin aika paljon painottuu noihin kahteen kisaan. 3 pidempää matkaa taitaa tänä vuonna olla ohjelmassa. Sitten on toki on viestejä ja pari viestejä on muutamia, mutta pääasiassa noita. Sitten meillä on meidän kilpailuohjelmassa Maailmancupissa on Tour de Skiita ja aikaisempina vuosina on tosi paljon ollut sitten minituureja. Eli haetaan tavallaan semmoista yleishiihtäjää, ketä pystyy hiihtämään vähän kaikkea ja sitten pystyy hiihtämään myöskin monta kisaa lyhyessä ajassa. Et tänä vuonna Tour de Skiilla 6 kisaa 8 päivää ja esimerkiksi viime vuonna oli 8 kisaa 10 päivää. Eli aika kovalla tahdilla, vähän vielä kovemmalla kuin NHL:ssä pelit. Sitten normimatkan kisat Maailmancupissa on myös aika usein yhteislähtöitä takaajoin. Arvokisoissa ne on sitten pelkästään, tuo normimatka on väliaikalähöllä, mutta siellä on aika usein yhteislähtöjä, joka tietenkin tarkoittaa sitä, että sitten aika usein on vähän enemmän porukkaa yhdessä, kun lähdetään viimeiselle kierrokselle tai lopun ratkaisuissa muutenkin, joka tietenkin tuo myös sitä koko ominaisuuspakettia enemmän sitten käyttöön. Ja sitten tosiaan mitä aikaisemminkin jo käytiin, että vähän tai aika paljon erilaisia latuprofiileja kisapaikkakuntien välillä. Jos mietitään Dresdenia, niin siellä on aika tasasta ja sitten Lillehammerissa taas on vähän pidempää nousua. Arvokisoissa sitten taas niin 2005 vuodesta asti Oberstdorfista edellisen kerran tainnut olla sama ohjelma. Tyylit toki vaihtuu, että esimerkiksi tänä vuonna meillä on vapaalla sprintti ja pitkä matka ja sitten taas perinteisellä on normimatka ja pari viesti, niin ne vaihtuu tietenkin päittäin, mutta muuten matkojen pituudet on ollut aika pitkään samat. Ja sitten jos tehdään sitä vertailua vähän siihen maailmancupiin verrattuna, niin tosiaan kun käytiin läpi, että aika paljon sitä sprinttiä ja 10-15, niin sitten taas arvokisoissa siellä on kuitenkin henkilökohtaisia matkoja, on 2 niin sanottuja pitkiä matkoja, jos verrataan tähän sprinttiä 10-15. Ja sitten semmoinen toinen mielenkiintoinen, mikä yleensä arvokisoissa, että jos me laitetaan meidän maailmancupin kisat, laitetaan semmoiseen järjestykseen, että missä on paljon nousua, niin yleensä ne arvokisat tuppaa olemaan sit siellä päässä sitä linjaa, missä on niin paljon sitä nousua. Eli aika raskaat ladut yleensä noususumman perusteella. Sen lisäksi meillä on sitten ensi vuoden arvokisat, meillä on Pekingissä, niin ne on korkealla. Todennäköisesti tulee olemaan kuiva lumi, eli hidas lumi. Ja sitten siellä ei ole mitään ihan älyttömän pitkiä nousuja, mutta toki nämä aikaisemmat asiat vaikuttaa siihen, että niistä tulee kovia nousuja ja sitten ne on itsessään myöskin jyrkkiä, ne nousut. Ja siitä sitten semmoinen johtopäätöstä tai toteamus, että yleensä kestävyys on arvokisoissa korostunut verrattuna siihen maailmancupiin. Totta kai aina tarvitaan kaikki ominaisuuksia, joka kisassa se on se hapeuttokyky se tärkein ominaisuus, mutta se, että tuommoista vertailua voidaan tehdä, että yleensä maailmancupissa sitten saattaa vähän eri tyypit olla siellä kärkipäässä myös. Ja totta kai myös ajankohta vaikuttaa, että jos mietitään Oberi viime vuonna ja Seefeldia 3 vuotta sitten tai 2,5 vuotta sitten, niin hiihdetään aika myöhään keväällä, jolloin rupeaa olemaan sen verran lämmin, että sitä kautta lumi lämpenee ja sitten vauhdit hidastuu ja se tuo sitä kestävyysvaatimusta myös lisää. Ja sitten tosiaan arvokisoissa puhuttiin, että kestävyys yleensä korostunut siellä, mutta toki sitten muistetaan, että sitten kun niitä yksittäisiä sijoja ratkotaan, niin 5-6 matkasta on yhteislähtöjä, että kuitenkin niihin kamppailuihin myöskin sitten joudutaan, paitsi tietenkin, jos on niin kova kuin Iivo Pyeongchangissa, niin sitten ei tarvitse loppukirjaa ottaa.
Sitten semmoinen ajatus, että puhuttiin siitä, että hapeuttu on se tärkeä ominaisuus, niin sitten semmoinen vielä, että kun mietittiin näitä, että meillä on erilaisia kisoja, niin sillä hapeutolla on muitakin tärkeitä funktioita kuin pelkästään se maksimaalinen arvo. Että kun meillä on tämmöinen intervalliluontoinen laji kyseessä, missä tulee alamäki, joissa pystyy sitten palautumaan, niin mehän mennään ylämäessä, mennään sen niin kuin meidän hapeuttokyvyn yli tavallaan työnä, josta sitten muodostuu tietenkin happivelkaa, joka pitää maksaa siellä laskuissa sitten pois, niin jos me pystytään nostamaan sitä hapeuttoa nopeasti sen vaikka esimerkiksi lyhyen ylämäen aikana ylös, niin silloin tietenkin sitä muodostuu pikkusen vähemmän. Ja se ehkä tärkeää, että tavallaan kun sitä harjoittaa sitä hapeuttokykyä, mikä on se meidän tärkeä ominaisuus, niin se, että harjoittaa sitä kuitenkin monipuolisesti, että tulee, vaikka olisi pitkä matka hiihtää, niin tulee niitä lyhyitä vetoja myöskin, missä sen saa nopeasti nousemaan ylös. Ja sitten myöskin se, että myös tulee sellaisia vetoja, joissa pystyy heti alussa lähteä riittävän kovaa. Että ei aina ole nouseva trendi. Kisoissakin yleensä lähdetään aika kovaa. Niin, ja tosiaan kovat on aina kovia. Latu kun latu, niin yleensä parhaita. Ja sitten totta kai tulee jonkin verran vaihteluarvokisojen maailmankapin välillä tuloslistassa ehdottomasti. Mutta niin yleensä tosiaan parhailla se ominaisuuspatteri on niin kova, että on niin monta hyvää ominaisuutta, että pystyy joka ladulla pärjäämään. Tai sitten se yksittäinen ominaisuus on niin hyvä, että sillä pystyy joka tapauksessa menestymään. Sitten vähän harjoituskauden painopisteitä. Vähän nyt kategorisesti jaettu silleen vähän semmoinen yleistys omasta ajatuksesta, että miten sitä voisi lähteä miettimään. Niin jos ajatellaan, että meillä on urheilija, ketä on jo selkeästi ihan maailman huipulla pystynyt monta kertaa olemaan maailmankapissa palkintopallilla tai näin. Ja ajatellaan tässä esimerkissä, että ne kilpailuominaisuudet on riittävät, niin toki niin toki ikinä on liian hyvät, että ei voi sanoa, että olisi urheilijalla niin kuin liikaa kestävyyttä tai liikaa nopeutta, millä harjoittelulla se on tullut, niin tietenkin se on toinen asia, että onko se ollut liikaa jostain muusta pois. Mutta tässä esimerkiksi kuitenkin ajatellaan, että ne on riittävät, niin siinä tärkein sit se, että pystyy rakentamaan sen kokonaisuuden harjoituskauden aikana. Eli sen, että ei tarvitse sitten kilpailukaudella ruveta paikkaamaan, että siellä on heikkoa harjoittelua jossain kohtaa kautta. Totta kai pitää hakea spesifit kehittämistavoitteet, jotta se kehittyminen on mahdollista, ja ne kannattaa silloin tietenkin hakea sit tulevien arvokisojen vaatimuksista. Voi toki muualtakin hakea, mutta pääasiassa arvokisojen vaatimuksista. Mutta tärkeää tosiaan se, että pystyy rakentamaan sitä kokonaisuutta, jotta on sitten mahdollisuus hyödyntää se koko maailmankapin kilpailukausi sekä arvokisavuonna, mutta varsinkin silloin, kun ei ole arvokisavuosi, että ihan oman ammatin edistämiseen, mutta totta kai sitten myös kehittymiseen niiden kilpailuiden kautta. Ja sitten toinen, minkä takia, niin just, että pystyy tekemään sen riittävän valmistautumisen arvokisoihin, josta kohta sitten myöskin puhutaan, että totta kai jos siellä on paljon kevyitä jaksoja tai missä ei ole tullut hyvin sitä harjoittelua, niin silloin pitää sitä kilpailukautta käyttää myöskin enemmän sitten siihen harjoitteluun. Ja sitten toinen kategoria, että jos mietitään urheilijoita, että jos me halutaan nostaa urheilijoita sinne maailmankaptasolle, että oikeasti ruvetaan pärjäämään siellä, niin sitten siinä ehkä ajattelisin niin, että pitää rakentaa niitä kilpailuominaisuuksia sille tasolle, että pystyy jollain ominaisuudella asialla pärjäämään siellä maailmankapissa. Että se ei itsessään, että harjoittelee 800-900 tuntia vuodessa tasaisesti kaikkia ominaisuuksia. Harjoituspäiväkirjassa näyttää hyvälle tekeminen, niin se ei itsessään vielä sitten riitä siihen, että pystyy siellä oikeasti pärjäämään. Että oikeasti pitää olla joku ominaisuus, millä pystyy siellä pärjäämään. Ja sitten totta kai, jos tämmöinen urheilija sitten sen yleisen kehittymisen lisäksi haluaa, että se pystyy sinä vuonna myös siellä arvokisoissa pärjäämään hyvin, niin silloin tietenkin kannattaa sitten se yhden ominaisuuden rakentaminen niin käyttää siinä osana sitten arvokisojen niitä painopisteitä, että mitä siellä arvokisoissa vaaditaan tai tarvitaan. Ja maajoukkueen harjoitusvalinnat, ne tietenkin perustuu sitten arvokisoihin.
Et jos miettii tänä vuonna, niin meillä on aika paljon korkeampaa harjoittelua, mitä tehdään sen takia, että kisat on korkealla. Sitten harjoitellaan niitä asioita, mitkä on suoraan siellä Pekingin latuprofiileissa. Viime vuonna varsinkin, kun oltiin Vuokatissa, niin mentiin tosi suoraan niihin Oberin latujen vaatimuksiin, tai niin hyvin kuin pystyttiin niissä olosuhteissa, ja niitä toistettiin. Se, että jos meillä on iso, pitkä 2-3 viikon leiri niin korkealla, niin se on tietenkin selvää, että se on se kokonaisuus. Siinä leirillä on tärkeä, ja näin on totta kai joka leirillä, mutta sitten ne yksittäiset harjoitukset on myös tosi tärkeitä, missä me koitetaan niitä kilpailuominaisuuksia viedä paremmalle tasolle. Ne ei itse saa kauhean iso osa, jos miettii, että me tehdään vaikka toistetaan joku harjoitus jokaisella leirillä, niin sitä kautta niitä ei tietenkään kauhean montautuu yhden vuoden aikana, mutta sitten jos se oma kehittämistavoite rakentuu niiden valittujen maajoukkojen valittujen asioiden ympärille, niin silloin tietenkin niistä pystyy hyötyä enemmän. Sitten valmistautuminen kautta viimeistely. Tietenkin selvää, että on paljon yksilöllisiä eroja, mutta muutama yleistys. Jos katsotaan, mitä tiede sanoo ja myöskin käytännön kokemuksia, niin aika useasti tulee se, että se intensiteetti vähintään pysyy. Että jos verrataan sinne harjoituskauteen, että jos siellä tulee keskimäärin vaikka 2 tehoharjoitusta, niin sitten yleensä kun valmistaudutaan siihen pääkisaan, niin kyllä vähintään se 2 tehoharjoitusta tulee ja yleensä myös samalla tehoalueella tai jopa vähän korkeammalla. Intervallit saattaa olla lyhyempiä toki, mikä onkin kannattavaa, mutta kuitenkin pääasiassa intensiteetti pysyy. Sitten toinen, mikä on aika selkeä, että se volyymi tippuu, ei tietenkään harjoitella niin paljon, mitä siellä kovimmilla viikoilla. Ja sitten harjoitustiheys taas suunnilleen sama, voi toki myös vähän tippua, mutta varsinkin se, että intensiteetti ainakin pysyy ja volyymi lähtee laskemaan, ne on aika selkeitä. Sitten se valmistautuminen viimeistely tietenkin aina se on tasapainoilu sen kanssa, että mikä on sitten liian iso, mikä turhan pieni kevennys. Ja jos ajatellaan huippu-urheilijoita, ketkä harjoittelee koko vuoden tosi kovaa ja hyvin kuitenkin pääsääntöisesti, niin mieluummin kannattaa silloin yleensä vähän turhan vähän sitten keventää kuin se, että vähän riskillä liian paljon. Että siinä helposti käy niin, että se suorituskyky lähtee sitä kautta paljon enemmän vielä laskemaan. Et yleensä aika pienilläkin tiputuksilla päästään tosi hyviin tuloksiin. Ja sitten tietenkin se, mitä tuli myös Tieri-esityksessä tai vähän eri kautta, mutta Tieri piti sitä myös tärkeänä. Se oli mun mielestä hyvin sanottu, että se perustaso on kuitenkin tärkeämpi kuin sit se, että jotenkin mietitään, että sillä viimeistelyllä pitää päästä jollekin ihan uudelle tasolle. Et se on harvoin niinku realismi, että se on ihan mahtavaa ja totta kai meidänkin joukkueessa on niin käynyt, että osa on vetänyt arvokisoissa kauden parhaat suoritukset, mutta ja siihen pyritään tietenkin, mutta sen varaa ei kannata laskea. Eli parempi perustaso, se pitää olla kuitenkin se tavoitellista ykkösenä. No sitten käytiin tosiaan noita asioita läpi, intensiteettiä, volyymiä, harjoitusfrekvenssiä, niin kuin pitkä se sitten on se viimeistelyjakso. Jos tosiaan tiedettä katsotaan, niin siellä on sanotaan, että 4 päivästä 4 viikkoon tai voi olla jopa pidempäänkin pitäisi olla se tapering period, niin se on aika iso haarukka ja totta kai silloin ymmärretään, että se on se kokonaisuus, mikä ratkaisee sen, että kuinka pitkä se kannattaa tai voi olla. Niin lähdetään katsoa sitä vähän maastohidon kautta tai että miten meillä ajatellaan sitä tai mikä siihen määrittämiseen voisi vaikuttaa. Meillä on marraskuussa yleensä alkaa hiihtämällä kilpailut. Rullilla ollaan toki jonkin verran kilpailtu, mutta Suomen Cup alkaa marraskuussa ja sitten Maailman Cup alkaa sitten marraskuun lopussa yleensä Rukalla. Ja sitä kautta meillä ja myös muilla mailla niin marraskuun on yleensä vielä kova harjoituskuukausi. Ja sitten sen jälkeen rupeaa tulemaan sitä Maailman Cupia joka viikonloppu. Ja sitten kun mennään Maailman Cupiin maasta toiseen, niin tietenkin tulee matkustukset siihen päälle, jotka vie aika paljon aikaa, myöskin kuormittaa, pitää niistäkin palautua, niin yleensä se harjoittelu lähtee vähän vähenemään kuitenkin. Totta kai sitä yritetään
eri urheilijoille erilaisia tapoja yritetään pitää tietenkin sit sen väliviikon aikana yllä, mutta joka tapauksessa yleensä se lähtee vähenemään. Sitten jos me mietitään niitä kilpailuita, kun puhuttiin äsken, että okei, me lähtee se harjoitusmäärä vähenee, kun me ruvetaan kilpailemaan enemmän siinä maailmankapissa kauden alussa, niin ne kilpailut itsessään, ne on hyviä tai oikeasti parhaita harjoituksia, jos me halutaan kehittyä maailmanluokan maastohiihtäjäksi. Se ammattilaisuus itsessään tietenkin vaatii paljon kisaamista, että jos miettii, totta kai tulee sponsorisopimuksista ja näin tulee tuloja, mutta sitten maailmankapin palkintorahat ja muut, niin totta kai silloin, kun talven aikana sitten 4 kuukauteen hiihdetään aika paljon kilpaa, niin siellä kannattaa palkintorahoja käydä keräämässä. Sitten ne ratojen vaatimukset on yleensä aika paljon kovemmat kuin Suomessa, että just nousujen suhteen yleensä maailmankapissa on vähän rankemmat ladut sitä ajatellen, ja sitten sen lisäksi sitten aika paljon Suomessa aika paljon selkeäpiirteisemmät ne ladut, että jos miettii paljon rukailla tai salpausselällä on esimerkiksi mutkia laduissa verrattuna johonkin Valdifiemeen, niin siinäkin on semmoinen mielenkiintoinen vertailu, että yleensä Suomessa senkin kannalta ne on vähän helpompia ne ladut. Ja sitten tietenkin se lumikausi itsessään on lyhyt, niin sitten jos ajatellaan vuosien perspektiivillä, että jos halutaan päästä sinne ihan huipulle, niin totta kai se on hyvä, että pystyy sitten just tekemään niitä sellaisia harjoituksia, eli tässä tapauksessa kilpailuita, mitkä on suoraan se vaatimustaso. Että totta kai niin kuin uinnissa, yleisurheilussa, niin totta kai kilpailu on eri asia kuin harjoitus, mutta siinä kuitenkin tavallaan se olosuhde voi olla aika lähellä sitä vastaavaa siellä kotiradalla tai altaassa, kun sitten Budapestissa tai muualla, mutta meillä maastohiihdossa se ei varsinkaan toteudu. Mutta sitten tosiaan kilpailut on hyviä harjoituksia, ja sitten joskus kuulee tai puhutaan, ollaan keskusteluissa, että kannattaako kilpailla hirveän paljon talvella ja ennen arvokisoja, kuinka paljon kannattaa kilpailla, että kun kunto saattaa lähteä laskemaan, niin oma ajatuksen mukaan se ei ole se kilpailu itsessään, se ei ole niinku se huono asia, vaan nimenomaan haasteeksi sen kunnon pysymisen kannalta voi tulla just se harjoittelun väheneminen. Just näiden aikaisempien syiden takia, että kun meillä tulee sitä matkustusta sinne aika paljon niiden kisojen lisäksi, niin niistäkin pitää tietenkin palautua ja ne vie itsessään pois sitä harjoitusaikaa. Niin se saattaa tulla haasteeksi. Ja silloin tietenkin tärkeää, että semmoisia, mitä voi tehdä, että jos on se vähemmän tärkeä kisaviikko, niin silloin kannattaa lisätä ehdottomasti sitä harjoittelua. Tai sitten toinen vaihto tietenkin, mitä myös moni tekee, ottaa selkeän kisatauon ja silloin tekee kunnon harjoitusjakson. Ja sitten tietenkin niin kuin varmasti monissa lajeissa sama, mutta meilläkin meillä on tietyt kiintiöt, minkä verran me saadaan esimerkiksi olympialaisia valita urheilijoita. Ja se tietenkin ohjaa sitten kilpailemaan tietyissä kisoissa, että ihan suoraan sitä ei tietenkään pysty se oman mielen mukaan kaikki urheilijat valitsemaan, että mitkä kaikki kisat haluaa kiertää. Ja samaten tietenkin, jos sitten taas haluaa sinne maailmancup-tasolle nousta, jos ei vielä ihan siellä ole, niin se on tietenkin selvää, että silloin kun kutsu käy, jos se tulee 5 päivää aikaisemmin, niin silloin yleensä lähdetään sitten reissuun, että on mahdollisuus päästä taas ylöspäin. Mutta tosiaan summa summarum, jos on paljon kisoja alkukaudesta, tulee yleensä monta niin sanottua valmistautumispätkää, niin silloin sitten se viimeisen tavalla arvokisoihin johtavan viimeistelyjakson pituus myöskin lyhenee. Et siellä on tavallaan jonkin verran käytetty sitä jo pois. Et sitten jos pystyy tulemaan sille, että pystyy pitämään harjoittelua koko ajan tosi hyvänä ja kovana, tai pystyy tekemään vielä tammikuussa todella hyvää kovaa harjoittelua, niin silloin tietenkin pystyy sitten tekemään pidemmän valmistautumisen suoraan ja kevennyksen suoraan sinne arvokisoihin. Niitäkin on tietenkin näkynyt ja mielenkiintoinen oli esimerkiksi viime vuonna, kun norjalaisethan ei hirveästi maailmancupissa kisannut. Muutaman viikonlopun kävi vetämässä ykkösporukalla ja totta kai kilpailivat Norjassa, mutta se, mitä ainakin heidän kanssa just jutellut, niin he piti sitä tärkeänä, että sai oikeasti harjoitella tosi hyvin niiden kisojen ympärille, koska niissä ei ollut ihan samanlainen paine siitä pärjäämisestä ja sitten matkustukset oli aika paljon lyhyempiä. Niin toki he on pärjännyt aika hyvin aikaisempinakin vuosina, mutta niin pärjäsi tosiaan nytkin, että se
toimii aika hyvin sekin. Sitten jos lähdetään katsoa noita aikaisempia asioita niin vähän urheilijaesimerkin kautta. Tässä on tosiaan Matintalo Johannesta asioita. Ja nyt tosiaan... Joo, tuon verran mennyt aikaa, niin ei käydä sitä harjoituskautta nyt kauhean tarkasti läpi, mutta mennään vähän enemmän sit siihen niin kuin talven vaiheisiin. Niin harjoituskausi ihan ok, pääsee suunnitelmien mukaan. Totta kai ei kaikki ei mene suunnitelmien mukaan ja paremmin olisi voinut mennä jotkin asiat, mutta isossa kuvassa kuitenkin hommat ok. Sitten syyskuun lopussa lokakuussa oli todella paljon kipeänä. Ja siinä tietenkin tuli aika iso lovi. Sitten lähdettiin rakentamaan hommaa uudestaan. Päätettiin, että marraskuun pitää tietenkin saada hyvää harjoittelua, jotta olisi mahdollista sitten siellä MM-kisoissa kauden päätapahtumassa pärjätä. Ja sitten ajatellen tietenkin sitten eka maailmankappi Rukalla tuli vähän turhan nopeasti. Taivalkoskella hiihti viikko sitä ennen, se oli ihan ok, mutta maailmankapissa ei tosiaan ihan täydellistä viikonloppua tullut. Ja haluttiin se kuitenkin saada vedettyä, jotta sitten kun oletettiin, että saattaa tulla kisatauko, niin kuin sitten tulikin, niin saisi vähän nähdä tietenkin, että missä menee, saisi sen kansainvälisen kovan kisan. Ja sitten tietenkin sitäkin ajatellen, että Tour de Skille pääsisi ylipäätään mukaan, koska sinnekin pitää joukkueeseen tietenkin mahtuja olla jotain näyttöjä siitä. Koettiin, että Tour de Ski on sitten taas tärkeä sen valmistautumisen kannalta. Sen jälkeen hyvä harjoittelujakso jatku ja meillä oli Rovaniemellä oli maajoukkueen kanssa itse asiassa leiri silloin joulukuussa ja 3 harjoituskisaa yhteensä. Siinä tuli just semmoinen hyvä periodi, missä pystyi samanaikaisesti, kun oli kilpailuita, niin hyvin harjoittelemaan. Mm. Sitten Tour de Skille vuodenvaihteessa. Se meni kokonaisuudessaan hyvin. Totta kai sielläkin oli, kaikki ei ollut ihan optimaalisesti. Tehtiin pieni kokeilu sen valmistautumisen kanssa, että koko joukkueena mentiin ekaan kisaan suoraan alhaalta sinne ylös. Eka päivähän olikin sitten ihan hyvä esimerkiksi Johannella, mutta toinen päivä oli sitten aika vaikea, mutta kokonaisuudessaan hyvä tuuri. Pertsalla vapaalla sprinttidistanssi. Kaikilla tuli parhaat maailmancup-tulokset aikaisempiin kausiin tai kisoihin verrattuna, vaikka sinne laskisi norjalaiset, kuvitteelliset norjalaiset, mitä ei oikeasti kisoissa ollut paikalla. Sitten tuurin jälkeen kuormitus oli aika iso. Totta kai fyysisesti se on selvä, mutta totta kai ekaa kertaa tuollaisella kiertueella mukana noin monta kisaa tuommoiseen aikaan, niin aika tiukka setti. Ei ihan täydellistä palautumista sinne Lahteen mennessä, joka Lahden maailmankappiin mennessä, joka oli 2 viikkoa myöhemmin. Ja sitä myötä ei myöskään mitään kunnon harjoitusjaksoa siinä välissä. Eli aika kevyellä harjoittelulla oltiin nyt menty kuitenkin muutama viikko. Tour de Skille totta kai tulee todella hyviä, kovia kilpailuharjoituksia, mutta ei hirveästi pidempää harjoittelua. Skiatloni ei tosiaan ollut ihan onnistunut Lahdessa lauantaina, mutta viesti oli tosi hyvä. Johanna vähän karkaski avausosuudella, sitten laskettiin kiinni ja sitten tuli kuitenkin kärjessä vielä vaihtoa. 3. kerta putkeen, kun tuli maailmankapis viestissä aloitusosuudet kärjessä vaihtoa, huomasi, että ei halunnut katkaista putkea, kun oli ihan pakko takasuoralla ohittaa vielä Kalle. Sitten viikko sen jälkeen Falunissa. Sieltä oli siinä 20 paikkeilla ihan siis ok, mutta huomattiin kuitenkin, että meni vähän heikompaa suuntaan se vire. Ja voi tietenkin jälkikäteistä jossitella, että olisiko pitänyt aikaisemmin jo tehdä, mutta suunnitelman mukaan mentiin, eli hiihdettiin Falunissa noi kisat vielä. Ja sitten sen jälkeen tehtiin parin viikon harjoitusjakso Pyhäjärven SM-kisoihin asti, josta sitten oli... Kun Pyhäjärven SM-kisat loppuu, niin siitä on se 1,5 viikkoa sitten MM-kisojen alkuun. 2 viikkoa hyvää harjoittelua, harjoitusmäärät ylös, myöskin vähän aerobisempia tehoharjoituksia. Ja sitä kautta ensimmäinen kisa oli vähän vaikea, mutta toinen sitten sprintti oli tosi hyvä.
Toki oli myös semmoinen latu, mikä varmasti suosi Johanna, oli paljon nousu ja jalkaa joutui käyttää sillä ladulla, mutta kokonaisuudessaan myös Surjan muut toimi oikein hyvin siinä kisassa. Sitten oli muutama päivä palautumista tai yksi lepopäivä ja sitten PK, voima, PK. Ja sitten Oberstdorfi torstaina 18. päivä, jossa sitten muutama valmistava harjoitus ennen MM-sprinttiä. Totta kai sitten kevyyttä harjoittelua siinä ympärillä ja vähän myöskin lepoa. Ja nuo valmistavat harjoitukset oli tosi hyviä. Lauantaina 20. päivä oli hiukan pidempi aerobinen tehoharjoitus, koska edellinen kisa oli ollut sprintti ja sitten seuraava kisa, mikä oli tulossa, niin oli sprintti, niin haluttiin myös vähän pidempi tehoharjoitus tehdä sinne, koska tavoitteita oli myös sitten kisoissa sprinttikisan jälkeen. Ja sitten pari päivää ennen sprinttiin oli tosi lyhyt intervalli, ihan 2 kertaa kisarata, eli semmoinen 6-7 minuuttia VK kerran eli 3 minuuttia vähän kovempaa, semmoinen alamaukka ja sitten nopeustekniikka-osioita siihen kisaradalle niiden kisan vaatimusten mukaan, eli mutkista ulostuloa, nousuun menemistä, nousun päältä lähtemistä, nousun juoksemista. Niitä tehtiin siinä koko joukkueen kanssa sitten porukalla. Sitten torstaina sprintissä uran parasta vauhtia siihen mennessä. Oli aika jo 3. ja puolivälirässä johti sitten ja kolmanteen oli tullut jo aika hyvin ero, kun lähti mäen päältä laskemaan, mutta sitä laskemista ei oltu ihan saatu sitten täysin kuntoon. Ihan itse otan siitä myös vastuun. Se on ehkä semmoinen asia kuitenkin, missä tavallaan, että jos miettii sitten taas positiivisella nuotilla, niin Johanna on kehittynyt siinä tosi paljon viimeisten vuosien aikana, että tavallaan tuossa oli nyt Oberissa oli just semmoinen, että se oli just se vaikeampi puoli, oli tosi pehmeä se latu. Siinä käy vähän semmoinen, että noin päin laskiessa niin ei ole ihan riittävästi painetta tai painoa Johannalla siinä ulkosuksella, jolloin se sitten lähtee helposti lentämään silloin, kun siinä tulee pienikin horjahdus siihen tasapainoon. Mutta tosi siistiä ollut huomata esimerkiksi just jossain Valdifiemessä, missä on aikamoinen hevoskengän mutka siellä alhaalla, niin Johanna on 10 paikkeilla, kun tulee mutkaa ja mutkan jälkeen siitä korkeammilla sijoilla, niin se on ollut ihan siistiä, että semmoinen asia kuitenkin, mikä ollut kehittämisen kohteena ja ei ollut vahvuus, niin on pystynyt siinä oikeasti niin kuin maailmankaptason hiihtäjiin verrattuna parantamaan selkeästi. Sen jälkeen sitten kokonaiskuormitus aika paljon kasvo. Oli tietenkin iso pettymys se kisa. Ja sen myötä sitten totta kai harjoittelu jäi aika kevyeksi, koska jos olisi siihen lisännyt sit vielä tosi paljon harjoittelua, niin varmasti sekään ei olisi ollut kauhean hyvä vaihtoehto. Skiathlon ei monestakaan syystä niin ei mennyt onnistuneesti. Mut sitten mahtava taistelu kuitenkin viestissä, jossa otettiin naisten kanssa sitten tai naiset otti pronssia ja Johanna hiihti siinä tosiaan kakkososuuden, sekin ei ollut kauhean kiitollinen paikka, aina ollut maailmankapissa viestissä pelkästään aloittajana ja sitten heitettiin siihen kakkososuudelle siitä johtuen, että meillä tuli tosiaan Niskasen Kerttu loukkaantua aikaisemmin kauden aikaa ja jouduttiin sitten ruveta miettimään sitä viestipalettia vähän uusiksi, mutta sehän meni tosiaan ihan mahtavasti kaikkien osuuksien osalta ja saatiin siitä mitali Suomeen. Sitten vielä kisojen vikana matkana 30 kilsaa siellä 13 sijaa. Ehkä pari viikkoa aikaisemmin myös voin odottaa tai toivoa vähän enemmänkin, mutta tosiaan ei ollut helpot viikot, niin tosi hyvä veto siinä kuitenkin 13 sijaa maailman parhaiden kanssa. Paras henkilökohtainen arvokisasijoitus. Sijoitus sitten siihen mennessä. Kokonaisuutena onnistunut kisakausi, selkeästi parempi perustaso. Tämä oli eka vuosi Johannalta, jossa pystyi kiertämään oikeasti maailmankappia silleen niin kuin vakituisesti. Toki mekin oltiin parista viikonlopusta pois ja sitten kisakauden lopusta fissikin vähän
sahas kisoja pois, mutta kuitenkin käytännössä ne, missä Suomi oli, niin Johanna niistä aika isolla prosentilla oli mukana, ja se on mun mielestä tosi tärkeä just sen urheilijana kehittymisen kannalta, että oikeasti pystyy niin kuin back to back hiihtää niitä kisan viikonloppuja, tottuu siihen, että pitää aina valmistautua aina uudestaan kohti sitä parasta suoritusta. Maaliskuussa vielä pieni harjoitusjakso, tosiaan tuossa sitten arvokisojen jälkeen, niin kuin sanoin, että harjoittelu oli aika vähäistä siinä kisojen aikana, ja se kyllä näkyi sitten, että se kunto lähti vähän laskea sitten, ja sitten pystyi tekemään kuitenkin maaliskuussa vielä harjoitusjaksoja, ja Suomen kevätkisat oli sitten taas hyviä, että siinä näki taas, että se kuitenkin toimii aika suoraan silleen, että jos liian pitkään, liian kevyellä menee, niin se lähtee kyllä laskuun, mutta sitten sen pystyy sieltä taas nostamaan. Okei. Mä oon aika paljon aikaa näköjään käyttänyt. Käydään silti Laurikin läpi, otetaan semmoiset tärkeimmät nostot. Alkukaudesta, kisakauden alussa siis, niin oli monta semmoista hyvää väläytystä, että siellä on tosi hyvää suoritustasoa niin kuin tulossa. Rokan maailmankappi ei ollut ihan se paras onnistuminen, vaikka viikko aikaisemmin oli ollut tosi hyvä Taivalkoskella. Mutta sitten taas normimatka oli kuitenkin Rukalla paras Laurin normimatka. Että silleen ihan ok vaikutti olevan kunto samaten sen jälkeen harjoituskisat, missä oli kova taso. Harjoituskisat totta kai harjoituskisoja, mutta kuitenkin koko ajan vaikutti, että ollaan ihan hyvin kartalla. Mutta sitten semmoinen just mielenkiintoinen nosto, että sitten tammikuussa, kun oltiin tehty sitä hyvää harjoitusjaksoa, tosiaan siis sen unohdin nyt sanoa, että siis sprintissä, kun me ei Suomi ei lähtenyt joukkueena sitten Davosia eikä Dresdeniin, ja sitten Laurin kilpailusuunnitelmassa ei ollut Tuodeskiitä, niin tuli tosi pitkä tauko sitten sprintin osalta maailmankapissa. Ja tuli sitten tosi pitkä harjoitusjakso, mikä ajateltiin just hyödyntää silleen, että tehdään hyvä harjoittelujakso ja sitten lähdetään kisojen kautta menee kohti arvokisoja. Niin, sitten sen harjoitusjakson lopussa oli sitten muutamia kisoja, distanssikisoja Vantaalla ja Lahdessa. Ja en viitti käyttää niitä sanoja, millä Lauri itse kuvaili niitä, mutta ne ei tosiaan ollut ihan onnistuneita. Ja sitten tietenkin molemmille tuli vähän semmoinen, että hetkinen, että mikäs homma nyt, että pitääkö meidän nyt muuttaa suunnitelmaa ja mistä tämä nyt johtuu, että onko liikaa kuormitusta, että onko sen takia ei kulje vai mikä homma kyseessä. Tehtiin kuitenkin semmoinen johtopäätös, että oltiin joskus tai tavallaan useastikin oltu semmoisessa tilanteessa, että Laurilla kun on, Lauri on semmoinen, ketä syttyy kilpailuista vähän enemmän kuin sitten ihan pelkästään harjoituksista, niin sitten kun jos ei ole päässyt oikeasti kovia harjoituksia, eli esimerkiksi kisojen kautta tekemään niitä vähän lyhyempiä intervalleja, kun on suorituskykyinen kaveri, niin se saattaa olla, että se kilpailutulos on sitten sen takia vähän heikompi, niin päätettiin, että ei mitään, että harjoittelu on tullut nyt hyvin ja lähdetään menemään kisojen kautta, että kyllä se sieltä lähtee tulee. Ja sitä ajatellen sitten tosiaan seuraavana viikonloppuna oli heti jo sen Lahden pettymyksen jälkeen, niin oli Falunin maailmankappi ja sitten tosi kova valmistava harkka, sunnuntaina oli kisa, niin torstaina teki aika monta kertaa sprinttirada, eli noin 3,5 minuutin vedon kovaa. Ja sitten vielä päivä ennen kisaa hiukan VK:ta ja nopeustekniikkapätkiä. Eli aika jonkin verran kuitenkin kaasutettiin siinä ennen sitä kisaa. Ja se oli sitten Laurilta tosi hyvä. Ihan parasta kulkuun, mitä on maailmankapissa esittänyt. Puolivälierästä helposti jatkoon välieriin siinä. Ikävästi sitten Taukpööli heitti eteen ja Lauri lensi sitten pesäpallosyöksyllä maahan, mutta semmoisia sattuu joskus kisoissa, mutta sillä oli, vire oli tosi hyvä. Sitten jäätiin sinne Ruotsiin Ulricehamn seuraavan viikonloppuna skeitillä, ok, hyvä. Ja sitten Pyhäjärvellä varsinkin pariviesti oli tosi hyvä kisa, mutta tosiaan monta viikonloppua hyviä kisoja kuitenkin tuli sitten putkeen sen jälkeen, kun oltiin hetken aikaa mietitty, että onkohan kaikki nyt ok, että se aika nopeasti siitä kääntyi.
Ja sitten samalla tavalla kuin Johannan kanssa käytiin läpi, niin Oberin matkustus ja sitten samana päivänä lauantaina oli valmistava harjoitus, missä oli muita maita myös paikalla. Sekin oli vielä tosi hyvä. Ja sitten vielä tiistaina 2 päivää ennen MM-starttia lyhyt, ihan VK ja muutama nopeuspätkä. Ja sitten oli MM-sprintti, jossa lopputulos sitten 15 ja ei siinä jäänyt silleen mitään seliteltävää, että ihan ok sijoitushan se oli ja ihan hyvä hyvä hiihto. Lauri oli kärjessä viimeisen nousun päällä, mutta ei ihan paukut riittänyt sitten jatkoon siitä erästä ja välieriin. Ja sitten käytiin sitä läpi ja oltiin molemmat samaa mieltä, että ei enää ihan parasta, että jos vertaa noihin viikonloppuihin, mitä oli sitä aikaisemmin. Ja tosiaan, vaikka se jalka toi vielä sinne keulaan, mutta se oli ehkä vielä ollut terävämpikin jossain kohtaa ja samaten tasuri. No sitten semmoista pohdintaa, mitä käytiin yhdessä ja itsekseen, niin aika monta kisaviikon loppuu siinä valmistautumisjaksolla ja sitä kautta tietenkin paljon matkustusta. Just tämä, mitä puhuttiin aikaisemmin, harjoittelu jää vähemmälle. Oltiin laskettu niin, että se riittää tuo aika, että okei, harjoitellaan tietyn verran siellä välissä, mutta kuitenkin että se harjoittelu kevenee sitten koko ajan. Mutta mehän jäätiin esimerkiksi Falunista suoraan sitten Ruotsiin, ei matkustettu siinä välissä kotiin, niin jälkikäteen niin varmasti siinä kohtaa olisi kannattanut harjoitella aika paljon enemmän, koska siinä ei olisi tullut sitä matkustusta, olisi pystynyt harjoittelemaan ja sitten Ulricehamn olisi ollut vielä vapaalla tyylillä, mikä ei ollut kuitenkaan se kauden päätavoite. Tai olisiko pitänyt jättää sitten joku sprintti väliin. Tosiaan niin kuin sanoin, että Laurille sprinttikisat toimii tosi hyvin kuntoon suorituskykyisyyttä nostavana, mutta sitten tietenkin jos niitä tulee tosi paljon, niin minuuttejahan niistä tulee sitten kuitenkin suhteellisen vähän, varsinkin jos ei tule ihan loppuun asti sinne finaaliin asti ne sprinttikisat. Tietenkin yksi mahdollisuus on ollut vaihtaa joku sitten SM-kisoissa vaikka normaalimatkaan tai muuta, jolla olisi saanut vähän erilaisia ärsykkejä ehkä sinne kuntopuolelle. Mutta joo, 4 maailmancupin kisaa, sieltä 11-21 kaikissa kisoissa. Siihen voi olla tyytyväinen. Toki olisi ollut kiva nähdä Falunissa vielä paremmin se tulos, mutta. Ja harjoituskauden tavoitteet näkyy siellä kisoissa, just siinä Ylämäki juoksussa. Se oli tosi, tosi positiivista. Mut harmi tosiaan, että kisoja oli aika vähän sitten sprinttereillä. Okei, sitten vähän niin kuin viimeisenä asiana, noi Pekingin olympialaiset, vähän erityisvaatimuksia siihen liittyen. Kisat on korkealla. Noin 1700 metrissä, jos katsotaan taas tiedettä, mitä tiede sanoo, käytännön kokemukset, niin suositus, että noin 60 vuorokautta tai enemmän vuoden aikana siinä samassa korkeudessa tai korkeammalla, ja sitten noin 10-14 vuorokautta tai enemmän ennen sitä pääkisaa korkealle. Nämä on tosiaan semmoisia, että jos katsoo review-artikkeleita tai muuta, niin sieltä tulee semmoisia suosituksia. Totta kai yksilöllisyys muistettava ja ihan varmasti muillakin malleilla tullaan ottaa mitalleita. Joku on ollut ihan varmasti vähemmän korkealla ja ei tuu tuohon haarukkaan sinne korkealle. Ja se johtuu tietenkin siitä, että siellä on aika paljon erilaisia asioita, mitä pitää sitten pohtia muutakin kuin pelkästään se, että nyt pitää olla siellä korkealla. Yksi on semmoinen, että meillä on viimeinen maailmancup-kisa joko 3 viikkoa ennen olympialaista ekaa kisaa Premanonissa tai Les Rousseux. Nyt Thierry voisi olla ääntämässä, voisi tulla paremmin. Jolloin sitten oli tarkoitus sen jälkeen lähteä Sizeralmiin valmistautumisleirille. Saa tosiaan sen pidennetyn korkean valmistautumisjakson. Tai sitten 2 viikkoa ennen ensimmäistä kisaa Planitsassa olisi vielä maailmancupi. Ja siitä tulee sitten vähän kiire, että kannattaako lähteä enää Sizeriin sen jälkeen vai mennä sitten suoraan Pekingissä korkealle. Se mikä nyt vähän vaikuttaa, meillä on tietty päivä, se on viikko ennen ensimmäistä kisaa, mikä me ollaan ajateltu, että se on meidän toi lähtöpäivä, mutta niin kuin esimerkiksi Tokio olympiakisoissa nyt oli kesällä, niin siellä tulee kisajärjestäjiltä tarkka päivä, että milloin saa tulla kisapaikalle ja se pitäisi nyt lokakuun aikana tulla meille, että ihan täyttä varmuutta ei ole vielä siitä, eikä sen takia voitu sitä lopullisesti suunnitella, että miten tehdään.
sitten jos sieltä tulee, että 5 päivää ennen kisapaikalla, niin sitten pitää ruveta suunnittelemaan uudestaan. Sitten on toki aikaero on 6 tuntia Suomeen verrattuna. Se on semmoinen huomioitava asia, ja totta kai sille pystytään tekemään myös asioita, jotta pystytään se mahdollisimman hyvin taklaamaan. Toinen on kuivuus, mikä siellä on edessä. Varmasti siellä keuhkojen kanssa ollaan aika kovilla ja vaikuttaa tietenkin niiden hoitamiseen, mutta jopa myöskin sit ihan kisataktiikoihin tai vauhdinjakoihin niillä, kenellä enemmän sitten keuhkojen kanssa ongelmaa. Todennäköisesti meidän joukkuessa ne, ketkä kisaa eniten, ne vetää varmaankin 5 kisaa 6, ja muilla mailla varmaan joku vetää sitten jopa kaikki. Tuossa on vähän kalenteri että miten ne kisat on siellä Pekingissä, niin jos verrataan MM-kisoihin, missä tulee 11 päivään 10 vuorokauteen, käydään kaikki kisat, niin tässä on tietenkin aika paljon enemmän aikaa, joka mahdollistaa sen, että monien kisojen hiihtäminen on mahdollista jopa niiden kaikkien. Niin kuin toki osa tekee jo MM-kisoissakin, mutta varsinkin olympiakisoissa niin vähän enemmän välipäiviä kuitenkin löytyy tuolta. Toki nyt kun ollaan sitten korkealla, se otettava huomioon, se vaikuttaa erityisesti. Ja totta kai arvokisoissa muutenkin, mutta olympialaisissa varmasti, tai varsinkin, tulee tietenkin muutakin kuormitustekijää, mikä sitten vaikuttaa siihen palautumiseen kisojen välissä. Se otettava tietenkin huomioon. Joo, lopuksi muutama ajatus. Yksilöllisiä ratkaisuja, pitää löytää se, mikä toimii kenellekin, mutta sitten kuitenkin ei kannata liikaa ehkä kangistua siihen, että se pitää olla aina se tietty tapa. Ja varsinkin, kun mietitään maailmankappia viikonlopussa toiseen kisoja, niin ei pystytä aina tekemään sitä, mitä haluttaisi tavallaan tehdä, niin sen takia se on tärkeää, että se harjoittelu on rohkeata, jotta se urheilija on fyysisesti valmis erilaisiin valmistautumismalleihin. Ja sitten tietenkin, mitä korkeammalla se urheilija itseluottamus on, se vahvistaminen tietenkin pitäisi olla tavoitteena, niin silloin urheilija on yleensä myöskin valmiimpi valmistautuu vähän erilaisilla valmistautumismalleilla. Ja yleensä ne silloin myöskin toimii oikein hyvin. Ei tarkoita siis sitä, että lähdetään tietysti hakemaan aina erilaista, mutta tosiaan joudutaan kuitenkin, varsinkin maailmankapissa, tekemään myös paljon erilaisia matkustuspäivät, toireja ja näin poispäin.